kaikki ja tervetuloa mun ensimmäisen videon pariin. Niin kuin mä tuossa pari päivää sitten lupasin, että tulee shopping spreetä, niin sitä nyt tulee, että ne lupasin, että tulee niin video, mutta shopping spree nyt niin tulee tuplakoinsit. Elikkä tänään mä aion ostaa niin kuin hevosia, jotka näyttää mun keppareilta. Ekana haetaan tinkerit Laakulasta, koska nyt mun se on siis tinkeri. Se on niinku mustavalkoinen tinkeri. Niin. Se. Siitä on pari viikkoa, kun mä lupasin, että mä teen videon. Sori, että sitä ei tullut ihan heti. Ja siis mulla on nyt shaderit. Ja nää välillä vähän pätkii. Enkä sanois ihan vähänkään. Niin, älkää nyt välittäkö. Jos mä testailen niitä vähän. Mut joo, tästä mä nyt ostan tän Bobin. Löytyis teille ihan perusharjan. Vaikka tää oli söpö tää, missä oli tää panta. Mut perus, koska ei Bobilla oo ihan perus. Joten päätin ottaa tän. Ja mä katsoin siis mun kepparikirjasta. Mulla oikeesti sen takia hetki aikaa. Koska mun piti katsoa mun kepparikirjasta. Mä otin sen. Niin sit mä katsoin siitä, että oliks Bobi täysikäinen vai mikä. Niin, joo, mutta se oli täysikäinen. Ja sitten mä katsoin siitä kirjasta, että oliko se ori vai ruuna, koska mä en muistanut. Koska mä en hirveästi ratsastanut Bobilla, niin se ei ollut ihan semmonen mun niinku sellainen top favorite, vaan Oreo. Ja loppuvideosta mä en ostanut Oreon näköistä semmoista kepparaa, koska mä en mennyt löytää, tai no hevosta, anyways, mä en mennyt löytää niinku sen näköistä, niin mä en ostanut. Niin mulla oli mun tallissa semmonen heppa, niin sit mä pidin sen, koska siis tästä mä äänitin tätä jälkikäteen. Ja tässä pistin tän nimeksi tuon Brave Soulin, eli rohkea sielu. Mä koitin hakea sen soulin täältä, mä oikeesti siinä hetki, mutta joo. Ja tässä jälkikäteen tässä mä nyt nopean vaan sanon, että mä lähes kohta liivasin Star Stableista. Ja menin takas, koska mun shaderit pätkäs niin paljon, oikeesti niin paljon. Niinku mun peli yhtäkkiä alkoi pätkimään ihan sikana. Niin mun piti vaihtaa mun shadereita yhteen toiseen. Nyt tässä mulla on vielä ne, mitkä alkoi pätkimään. Mut tän sitten ostin. Tadaa! Oikeastaan oli mun mielestä ihan sikasöpö. Okei, siis tässä vaiheessa mä ostin ton Felixin, mut mä nopea liivasin pelistä ja tulin takas, koska tässä kohti ne shaderit alkoi pätkeä, koska niinku varmaan kohta huomaatte. Eli eka mä pistin sille ton harjan. Sen oikein. Mä vähän katoin, mitkä on kivoja. Toi vähän tollain niinku, että tuli toi ruska jotenkin ylös. Mä päädyin sitten tähän loppujen lopuksi. Kun mä katoin tossa vähän noita erilaisia harjoja.
Ihan vaan huipuuksi. Mä en niinku käsitä, miksi vuonaheudulla on tämmöisiä perusharjojakin, koska niinku ne ei vaan sovi sille mun mielestä. Tän sitten ostin. Ja ne shaderit alkoi pätkiä. Ihan niinku tossa kohta. Mä muistan tässä jälkikäteen tässä sen, että joo, kun mä olin laittamassa sitä nimeä, niin sitten yhtäkkiä niin alkoi pätkimään. Että pahoittelut siitä, mutta mä valitsin nää sitten siinä videolla lopussa uudelleen. Eli nyt mä menin siitä tähän, mutta nyt se alkoi pätkimään. Ihan sikana. Näette kohta. Se alkoi tässä, kun mä valitsin näitä nimiä. Eka mä laitan ekan nimen Kai. Mä hain Felix, mutta ei täältä löytynyt. Niin sit mä päädyin tohon, mä en muista enää, se oli joku. En mä muista. Mut joo. Siis mä katsoin keppärikirjasta nää kaikki tiedot, niin jos mulla jossain vaiheessa kestää niinku hetki hakea noita, sit se johtuu siitä, että mä etin nää mun kepparikirjasta, koska siellä on niinku kaikki tiedot mun keppareista. Ja niin. Siis tän videon idea oli niinku tehdä vaan shopping spree, eka video ja keppareita ostella täältä Star Stablen puolelta. Ja no niin, elikäs aika kysykö, mulla oli tossa vähän huonoa editointia. Siis nyt mä vähän pätkin näiden shadereiden kanssa tässä. Siis mä koitin tarkistaa, että toimiiks ne niinku ihan vaan välillä. Joten pahoittelut. Mut nyt siis tää toimii, koska mä otin ne shaderit pois. No niin. Nyt mä siis valitsin tän nimen. Mä en löytänyt Free Soul nimeä, koska täällä ei jotenkin ollut Free. Mä olin vasta like, what? Why? Mut ei ollut. Joten tässä sitten etsin aika pitkään, kunnes löysin. Joten tässä kestää hetki. Ja siis tää video on aika pitkä. Johtuen siitä, että mä sähäläsin tuolla tallisuun, mä leikkasin sen pois. Ja tästä tulee varmaan joku vähän alle tunti tästä videosta veikkaisin, koska mä nyt tässä editoidessa huomasin, että tähän mennessä tää on minuutti 9, mutta mä aion leikata tästä vielä klippejä vähän pois. Jotain kun mä kouluttelen, koska mä koitin saada tossa itselleni levelin hevoselle isommaksi, niin mä leikkaan siitä vähän jotain klippejä pois, niin saan jonkun tasan tunnin tyyliin tai 50 minaa. Mut joo. En löytänyt mitään hyvää. Pahoittelut äskeisestä. Mä rämpytin shadereita. Mulla menee F3 shadereihin. Mä rämpytin niitä, koska mä testasin, että lakaaks ne niinku aivan sairaan monta kertaa. Mä aloin pelleilemään niitä shadereiden kanssa. Ne oikeesti pahoittelut. Mut mä päädyin siis tähän nimeen, joka siis on Fire Soul, eli tulisijoilla. Joo. Tadaa! Siis sori tosta shaderirämpytyksestä. Mutta ilman shaderit se näyttää täältä. Ja mä sanoin, että mä vaihan mun shaderit. Mä vaihan ne loppuvideosta. Mun shaderit. Että kestäkää hetki ilman shadereita tätä. Mut joo. Nyt mä siis päätin mennä ottaa Bobin itselleni ja mennä ratsastamaan sillä. Joo. Mä leikkasin tästä ton klipin pois, että poistetaan tallista, koska mä kävin vaihtamaan Bobin varusteet. Ja siis
leikkasin sen takia tosta. Joo, nää loikas muuten nää shaderit, kun mä testasin tossa, niinku huomaatte. Eli mä päädyin olemaan ilman shadereita. Huomaatte eron. Miksi mä rämpötän näitä? Miksi? Yeah, I don't know. Mut anyways. Nyt pelataan ilman shadereita paitsi loppuvideosta. Joten joo, nyt mä otin siis popin itselläni. Mä leikkasin sen pois, kun siinä kesti ikuisuus. Oli hyvät varusteet. Niin nyt mä menin tänne raseen ja koitin saada popille 2. levelin. Meni vähän ohi tossa, hehe. Joo. Miksi mä ne painamassa? Ei, I don't know. Mut siis mä mietin leikkaa mitään pois, mutta en mä varmaan tätä leikkaa pois. Mä koulutin tän 2. levulle. Siis tossa kentällä oli ihan sikan tyyppejä. Mä meinaan aina kääntyy vasemmalle, vaikka se kääntyy oikealle. Niin mun valitsit vaan sanoa, että käänny vasemmalle, sit se kääntyy oikealle, koska siinä ei näkynyt kummalla se kääntyy. Mut joo, anyways. Vedin tässä tän raseen. Mä menin tossakin ihan sekaisin. Mut siis Bob oli tosi hidas, koska siis se on Tinker ja se laukka. Kun sillä ei ollut muuta kuin hidas kiitolaukka, niin oli huomattavasti hitaampi kuin muiden kiitolaukka perus, niin oli ihan pakko saada se 2. levy, koska mä pelasin sillä loppuvideon, paitsi ihan loppupäästä, niin kun mä laitoin shaderit, niin siellä mä ostin yhden hepan, laitoin shaderit kaikkea ja törsäsin vähän sen, Mulla oli joku 6000 Starpensia kai, koska mä säästin, niin mä voin jossain vaiheessa tehdä jonkun toisen videon, mistä niinku ostetaan vielä jotain. Pistäkää kommentteihin, jos olisi jotain heppoja, mitkä olisi teemissä hyviä. Joo. Tää siis loppui ihan just. Sori, että se kestää. Olen erittäin pahoillani. Tossa, mitä just kävi? Joo. Nyt mä en saanut mitään sijoitusta. Yllätys, koska mulla on tää Tinker, joka menee hitaasti. Mutta joo. Nyt mä hain ton. Mä menen tietty siitä ohi. Mut siis seuraavaksi mä menin etsimään niinku itselleni Salamaa. Salama on siis semmonen poni. Mä unohdin pistää sen tässä videossa mun talliin kokonaan. Toi heppo vähän lakas. Mut siis mä voin koittaa niinku löytää tähän videolle kuvan Salamasta. I don't know, pystyks mä? En mä varmaan pysty siihen. En mä oon mikä pro editoimaan. Mut siis mä voin laittaa johonkin postauksen tyyliin kuvan Salamasta tai jostain mun keppareista. Ja sitten niinku mä voin pistää vaikka Felix Star Stapleista. Mä voin tehdä jonkun semmosen editin teille shortsina. Mut joo. Nyt mä siis kävin katsomassa, että löytyisikö tätä heppoa. Mäpä kelaan tätä videoa hiukan eteenpäin, sillä mähän en löytänyt täältä sitä hevosta tai ponia. Teun piti. Joten nähdään edessäpäin videoa. No niin, nyt ollaan täällä. En osaa sanoa paikan nimeä. Eteläniemen farmi. Anyways, mä katson niitä kriolloja sillä silmällä, kun on niin söpöi. Mut kun mä jotenkin raaskinut, niin nyt mä hain Salaman näköistä. Salama on siis semmonen harmaa, semmonen poni. Joten tämän sitten päätin ostaa. Mä vähän kattelin siinä sillä, että onks toi ihan hyvä. Mut kyllä loppujen lopuksi päädyin siihen. Mä katsoin Gotlandin ponien värin. Ne ei kyllä ihan niinku ollut Salamaa. Ja Salaman nimi on tullut siitä, että sillä on niinku läsi Salama muuten. Joten päädyin tähän. Ja sillä oli vielä läsi, mutta se ei ollut ihan Salaman muotoinen, mutta hyvä silti.
Ja mä voisin tehdä joulun shopping spree. Mä tein viime joulun shopping spree, mutta mä en julkaissut sitä YouTubeen. Siis mä pelasin silloin tabletilla Star Stablea. Ja siis mä olin tehnyt jotain videoita, mutta mä oon piilottanut ne videot. Mä oon tehnyt jotain SSO-videoita ja jotain random videoita. Mut joo. Nykyään sitten tehdään koneella SSO-videoita. Sen takia poistin sen mun ekan SSO-videon, että se ei ollut koneella. Mun talli oli Sepolla. Se tabletin näytölaatu oli ihan surkea. Mun äänenlaatu oli siinä videolla ihan surkea. Ja se ei ollut vaan hyvä. Sitten mä piilotin sen ja nyt on periaatteessa mun eka video. Sillä videolla oli joku 84 katselukertaa. Mä olin thank you guys. Ja mun ekalla videolla, niin kun mä julkaisin, se oli 94 katselukertaa. Mä olin vaan sellainen, mitä ihmettä, se tuli jossain viikossa. Mä olin sellainen, miten tyypit löytää mun kanavalle. Mut siis, mä katselin tätä ponia tässä tosi pitkään. Mä luin ton kuvauksen, niin sori, et kesti. Koska mä halusin niinku lukea, mitä se lukee, mutta tän sitten ostin. Luinko mä vieläkin, että mä en jaksa, että mä luen tätä koko aikaa pään sisällä. Eikö itse asiassa mä kaisin lukea sen äänen, mutta mä en silloin kuvannut videoa, koska mä halusin ääntä jälkeen, että mun äänenlaatu on parempi. Joten joo. Mut siis kuvailen videot vähän eri tyylillä. Välillä voisin äänittää ihan niinku suoraan ja välillä jälkikäteen. Kirjoittakaa kommentteihin mitä haluaisitte, mutta ehdottakaa myös kommenteissa videoideoita ja pistäkää likeä tälle videolle. Koitan saada joku 20 likeä. Vähän kelaan tätä videoa eteenpäin, kun mulla kestäisi joku ikuisuus niin ostaa tää poni, kun mun piti lukea. Joten nähdään kohta. No niin, elikkäs nyt ollaan tässä. Ja pahoittelut siis siitä, että mulla jäi kun mä kävin videolla etsimässä tähtilaisella, niin onko siellä hyvää. Siis mä löysin ihan Oreon näköisen, mutta en ostanut, koska se oli väärä rotuisin askeleita, ei näyttänyt niinku yhtään Oreolta. Joten joo. Nyt ostan tän. Mä katsoin taas sitä kirjasta, että mikäs tää oli. Se oli täysikäinen ja Luuna. Nyt katsoin nimen. Niin kuin kohta saatatte huomata, mä päädyin nimeen, miksi tuossa luki Muffin, se oli se normi, Flash. Se oli joku Flash tai Flashlight. Oisin pistänyt oikeesti siihen Flashlight, se olisin pistänyt pelkään Flame Soul. Mä olin sellainen salamasijoilla, mä olin vaan en tiedä. Mut joo, ostin sen. Tää on oikeesti niin söppöä. Mä en kestä. Siis nyt mä huomaan, kun mä editoin tätä videoa, että mulla on ihan sikana noita voice-overeita, 1, 2, 3, 4 ja 5, koska mä oon pätkinyt niitä mun shadereiden takia vähän tätä videoa ja noita mun random tallijuttuja takia, kun mulla kesti oikeesti joku 20 minuuttia yli sieltä tallista vaihtaa hyvät kamat. Mutta tosiaan nyt mä oon menossa etsimään sitä Oreon näköistä hevosta, joten voitaisiin kelata tästä videoa vähän, koska mä päädyin siihen tulokseen, että mulla on tallissa hyvä niin kuin heppa, mikä näyttää Oreolta, joten palataan taas pian. Joo, ja nyt mä oon tässä, mä näytin tätä Oreon näköistä heppaa. Siis mä mietin sen harjan vaihtamista, mä pidin sillä nää sykeröt, koska Oreolla on ollut sykeröt. Ja niinku, tää on sillä kisavaivia, mitä Oreo niinku yleensä pitää. Mut siis niihin sykeröihin meni ihan sikana, kun mä hypin sillä pihalla esteitä. Niin ihan sikana roskaa, koska mä jätän sen oon jättänyt joskus siis maahan niin yleensä. Kun mä oon laittanut esteitä, joten
sehän meni siitä harjaan, niin sitten mä otin ne pois. Ne oli mulla viimeksi jollain viime vuoden heppamessuilta, ne on ollut vuoden auki. Mut joo, tämmönen on tää Bob, ja nyt mä menin tonne vaihtamaan vähän mun tallin ulkonäköä vähän. Mä ostin niinku vaan lamput ja sitten ton pesupaikan eri, niin kellataan tässä vähän. No niin, tuossa tuli mun nopea kelaus. Mä en nyt pätkässyt sitä tältä videolta, vaan mä vaan kelasin tolla editorilla, että pistin vaan speedia sitten siitä ihan täysille. Kun mä katson noita voiceovereita, niin oikeesti toi 8 on ihan hullu. Ja toi 5 on ihan outoi. Mitä? Kun mä äänitin tän videon ekan klipin, niin siis se voiceoveri oli niinku ihan siellä ylhäällä ne viivat, ja siinä on vaan yksi alhaalla. Ja se tuli se shaderien vaihto. Siis nyt loppuvideoltahan mä kävin ostamaan se friisiläisen, niin I'm back soon, waiting. Mitä? I'm back soon. Joten nähdään taas pian. Tai no, teille heti. Minulle pian, sillä minullahan editoidassa kestää hetki. Joo. Siis oikeesti, mä en kestä tää. Se tuli niin söpö, että mulla on niinku ihan pakko ostaa tää. Joten rip rahat. Mut siis tämän setin mä sit päädyin loppujen lopuksi ostamaan vissiin tässä välissä päälle. Bobia, vaan mulla on tää vuonis. Huopa. Mä kävin ostaan yhden ton hepan, mistä puhuin vähän aikaisemmin, joten selle sitten aioin niinku ostaa varusteita vähän kalliilla. Mä aion ostaa tän IVN, tän vaalean vihreä setin. Ja se heppa, haluatteko se tietää? Okei, tää ei oo live, te ette voi. Mä en voi niinku kysyä teiltä. Mutta mä voin sieltä kertoa. Joten se heppa on friisiläinen, se valkoinen. Siis mä kävin ostaa se valkoisen friisiläisen sieltä keskiaikaismarkkinoilla. Mun piti tarkistaa, että ne oli nää oikeet. Niin mä ostin tosta noin hanskat ja noi kengät ja kypärän vielä. Ja sitten heppatarvikkeet. Ja en mä sitten ottanut heppatarvikkeet. Sitten mä menin sinne ite paikan päälle. Ja siis mun reppu tässä Star Stablessa on täynnä. Se on täynnä. Siis mun oli pakko tyhjentää se. Niin kuin näette. Ihan täynnä. Ihan täynnä. Tää on ihan käsittämättömän täynnä. Yhdessä vaiheessa videoa mä tyhjensin se. Mutta mä leikkaan sen videon pois, kun siinä kesti ikuisuus. Kirjaimellisesti ikuisuus. Mut ei se ollut kai videolla. Mä tyhjensin sen vasta sen videon jälkeen. Mut joo. Ja haluatteko te jonkun videon, missä mä niinku teen tehtäviä? Ja mä voin tehdä joskus tehdä streamin, live-streamin joskus. Jos te haluatte. Mun pitäisi saada eka 50 seuraajaa. Ja en mä tiedä, mä ehkä teen sillä vaan videoita. En mä tiedä. Ehkä joskus. No niin, elikäs nyt mä menin siis ostamaan sen ihanan friisiläisen. Oikeesti mä rakastin sitä. Se oli niin ihana. I-H-N-A-N. I-H-A-N-A. Ihana. Ja haluatteko, että mä lähetän oikeesti jonkun postauksen YouTubeen tai Instagramiin yhdestä mun voiceovereista. Niinku sellainen, että mitä viivoja tääkin oikeesti tekee oikeesti. Sun editointiöhjelmä, tai mun editointiöhjelmä viilaa, miksi se noin sun? En mä tiedä.
Se oli täällä keskellä, ei mulla ole sinne keskellä markkinoissa. Eihän sama. Tää oli upea se normimuoto, mutta mä vihaan tota taikamuotoa, vaikka se on jotenkin mielestäni hieno. Mä en tykkää taikamuodosta sillä. Mä aion oikeesti joskus ostaa tuon, koska it's cool. Tästä mä en oikein tykännyt sillä. Tää ei mua ihan iskenyt silmään. Mä jotenkin oon alkanut tykkää niinku ihan sikana valkoisista hevosista kimaista, mutta tässä se on! Tässä se ihan on! Oikeesti mä en kestä. Ihminen kiljoittaa niin ihana. Oikeesti tää maksaa 950 tarkoisia, mutta ihan sama. Mua ei kiinnosta, se oli niin ihana. Ja nimellä kesti muuten miettiä, mutta loppujen lopuksi mä päätin ihan sairaan hyvän nimen omasta mielestä. Ja arvatkaa mitä, mä sain tän videon editoitua 0,5 tunnin pituiseksi, eli ei tullut mitään tunnin videoa, koska kun mä aloitin tän videon, se oli joku tunti ja 50 minuuttia tyyliin, kun mä leikkasin siitä sen kohan, kun mä olin mun kotitallissa, laittamassa sille popille niitä varusteita ja vähän muitakin klippejä. Mut joo. Ja siis jos tulet loppaan mun seuraamiseen, mua ei haittaa, koska siis mä katsoin mun 37% vaan mun katsojista oli suomalaisia. Ja niinku oikeesti mä osaan selittää niinku mun pitää laskea, mä en osaa matikkaa enää. 63% on sitten englantilaisia. Mut mua ei haittaa, jos ne loppaa. Kyllä mä sain vielä jotain suomalaisia takas varmaan. Mut joo. Anyways. Nyt mä ostin tälle ne varusteet. Joten pieni speedrun tähän taas. Mut ei läheskään niin nopeet kuin siinä vaiheessa. No niin, mun upea speedrun. Koska mä tein tosta niin nopeen. Mä en tiedä, tuleeko mun ääni tässä mukaan, mutta se selviää kohta. Koska mä oon kuullut, kun opettanut yhden speedrunia ja niiden ääniä myös sinne mukana. Ja tää musiikki kuulostaa tosi kringalta. Tää speedrun nyt ei oo aika niinku sillä tosi nopea, mutta joo. Mä arvasin siis hämäädyin, että tulee botti niinku sillä joku huutomerkki, mutta ei ollut. Ja oikeesti mä rakastin sitä ja oikeesti I love it. Joo, tämmönen. Ja nyt takas norminopeuteen. Nosta vielä näkee nyt loppuun speedrun. Siis oh my god, mä en tiedä saiteko mun äänestä selvää. Toi oli vähän kringe. Speedrun, eikä vähäkään. Mut sit joo, mä menen nyt mun kotitallille ja lopetan tän videon sitten siellä. Joo. Kiitos, että sä katsoit tän videon ja me nähdään mun seuraavan videon parissa. Siihen asti, moikka!